Kiitoksia ja tervetuloa Lightlens YouTube-kanavaan. Opettaisin tänään aiheesta Jumalaan luottaminen Pyhän Hengen johdolla. Rukoilemme kuitenkin avuksi. Kiitos rakas taivaallisen Herra tästä hetkestä sinun sanassasi. Herra, minä vähäinen, että sinä voit kasvaa. Herra, minä käytän tämän aina hyväksi ja pyydän anteeksi syntejäni, myös niitä syntejä, mitä en enää muista. Kiitos Herra. Herran pyydä, että sinä annat minulle sanat puuttuvaksi, mitkä sinä haluat puhua sinun kansallesi. Pyhä Henki, sinulle tervetullut. Jeesuksen nimessä minä rukoilen. Aamen. Aloitetaan sanalaskuta 3 ja 5. Turvaa Herraan kaikesta sydämestäsi, äläkä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Se meidän ymmärrys on se suurin ongelma, kun me haluamme luottaa Jumalaan, eli kävellä Jumalan kanssa. Pistämme luottomme häneen eikä omaan itseemme. Ja meidän oma ymmärrys asioista, miten me sen näemme luonnollisen silmin, ajattelemalla, analysoimalla, se on erittäin rajallinen. Ja se on altis erehtymiselle. Kun me pistämme luottomme Jumalaan ja hänen sanaansa ja hänen henkeensä, ja me odotamme häntä. Tärkeimpänä asia, kun luotamme Jumalaan, on se, että me olemme kärsivällisiä ja me odotamme. Psalmit 27 ja 14. Odota Herraa, ole luja ja vahva, olkoon sinun sydämesi. Odota Herraa. Kun me emme pysty odottamaan Jumalaa, kun olemme kärsimättömiä. Haluamme, että jutut tapahtuvat nopeasti. Ja kun me odotamme Jumalaa, me emme voi käyttää meidän lihallista mieltä ja analysoimaan, että miten Jumala tulee toimimaan. Tämän takia sanalasku 3 ja 5 sanoo, äläkä nojaru omaan ymmärrykseesi millään tavalla. Käytän omaa itseni esimerkkinä. Usein kun Herra sanoo, että hän meinaa tehdä jotain, niin eräänlainen mielikuva tulee, että miten sen täytyy tapahtua. Ja olen huomannut, että se ei ikinä tapahdu niin kuin mä olen sen kuvittanut, että se tapahtuu. Ja henkilökohtaisena tämä on vain minä. Minä Tommi, kun sanon, että luulenpa, että se on tahallista, että Jumala tekee sen tahallaan, että hän näyttää, että minä en pysty ymmärtämään häntä tai analysoimaan häntä, hänen teitään, miten hän toimii. Jesaja 55 ja 8.
sillä minun ajatukseni eivät ole teidän ajatuksianne, eivätkä teidän tienne ole minun teitäni, sanoo Herra. Vaan niin paljon korkeampi kuin taivas on maata, ovat minun tieni korkeammat teidän teitänne ja minun ajatukseni teidän ajatuksianne. Jos me koitamme analysoida Jumalaa, miten hän tulee toimimaan, me pistämme hänet niin kuin kulmaan. Ja sitten, kun se ei tapahdu niin kuin me oletimme, niin sitten me loukkaannumme. Me olemme sille, että Jumala on hyönyt meidät. Jumala ei väitä minusta. Jumala ei rakasta minua. Jumala ei kuule minua. Se, että me päätämme itse, miten se lopputulos tulee tapahtumaan meidän lihallisessa mielessä, vaikka Jumala sanoo sanaa, että älä nojaudu omaan ymmärrykseesi. Ja saatana pystyy käyttämään tätä. Saatana pystyy syöttämään meille ajatuksia, kun se asia ei tapahdu sillä tavalla, kun me kuvittelimme. Ja nyt näyttää siitä, että kaikki menee niin kuin päin mäntyä. Ja saatana voi syöttää ihmisen vihollisen mieleen juuri näitä ajatuksia, että Jumala on jättänyt meidät, Jumala ei väitä meistä. Ja tätä kautta me loukkaannumme ja tulemme kiukkuiseksi Jumalaa kohtaan, että miksi et Jumala tehnyt mitään. Mutta kun Jumalan sana sanoo, että me emme voi ottaa minkäänlaista ajatusta, millään tavalla nojautua siihen. Meidän täytyy vain uskoa siihen, että Jumala auttaa meitä. Ja koska Jumala auttaa meitä, se on hänestä kiinni. Meidän täytyy vain uskoa. Toinen Korintolaiskirje 5 ja 7 sanoo, me paemme uskossa, emmekä näkemisessä. Meidän täytyy käyttää meidän uskoa. Meidän täytyy uskoa siihen, että Jumalan sana on tosi. Meidän täytyy uskoa siihen, että Jumala ei koskaan hylkää eikä jätä meitä. Ja se odottaminen on se vaikein asia. Me nykypäivän ihmiset ainakin täällä länsimaissa olemme niin kärsimättömiksi tulleet, että meidän on kaikki täytyy vain nopeata ja kätelää. Ja jos me menee kauppa-aseman pitkän jonon, niin heti me alamme ärsyntyä siitä, että vitsi kun täälläkin joutuu jonottamaan. Se odottaminen on se vaikein asia, koska me emme tiedä, koska Jumala tulee toimimaan. Edes millä tavalla hän toimii. Meidän täytyy vain uskoa. Filippiläiskirje 3 jakeesta 18. Kuvaa, että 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 kuvaa
Heidän loppunsa on kadotus, vatsaan heidän jumalansa, heidän kunniaan on heidän häpeänsä ja maavisiin on heidän mielensä. Mielensä, lihallinen mieli. Kun me olemme Jumalan valtakunnassa, me emme voi käyttää meidän lihallista mieltä mihinkään. Meidän lihallinen mieli on täysin kelvoton. Jumalan sana sanoo uudestaan ja uudestaan, että älkää käyttäkö sitä, mutta suurin osa kristitystä käyttää. Ja tämä toimii esteenä, minkä takia kristitty ei voi luottaa Jumalaan. Psalmit 27 ja 14. Odota Herraa, ole luja ja vahva olkoon sinun sydämesi, odota Herraa. Eli meidän sydämessä voi olla myös sellaista asiaa, mikä tekee sen, että meidän on vaikea odottaa Jumalaa. Sanalaskut 19. Jakeesta 21. Monet ovat miehen mielessä aivoitukset, mutta Herran neuvo on pysyväinen. Monet ovat miehen mielessä aivoitukset, ajatukset, analysoimiset, päätelmät, myös odotukset. Tämä on se alue, mistä Jumalan sana sanoo, että meidän ei tulisi käyttää sitä. Kaikki, mitä meidän pääkopassa liikkuu, meidän ajatukset, ne ovat Jumalan vihollisia. Roomalaiskirje 8, jakeesta 5 eteenpäin. Sillä niille, jotka elävät lihan mukaan, on lihan mieli, mutta niille, jotka elävät hengen mukaan, on hengen mieli. Sillä lihan mieli on kuolema, mutta hengen mieli on elämä ja rauha. Sen tähden, että lihan mieli on vihollisuus Jumalaa vastaan, sillä se ei avistu Jumalan lainalle, eikä se voikaan. Ja tämän takia se ei toimi. Meidän täytyy vain uskoa siihen, että Jumalan sana pitää paikkansa. Aina kun me pistämme luottoamme meidän omaan lihaan, se kasvattaa meidän yöpöyttä. Koska meidän ei tulisi olla viisaita meidän omissa silmissä, vaan meidän tulisi vain luottaa Jumalaa. Ja me voimme kysyä häneltä apua, ja hän antaa viisautta, meidän tarvii ainoastaan pyytää sitä. Psalmit 37 ja 7.
Hiljenny Herran edessä ja odota häntä. Älä vihastu siihen, jonka tie menestyy, mieheen, joka juonia punoo. Tämä kaveri tekee se kaveri. Ja Raamattu on täynnä esimerkkejä miehistä ja naisista, jotka käyttivät uskoa ja odottivat Jumalaa. Hebrealaiskirje 11. Jakeesta 8. Uskon kautta oli Abraham kuulijainen, kun hänet kutsuttiin lähettämään siihen maahan, jonka hän oli saava perinnöksi, ja hän lähti tietämättä, minne oli saapuva. Jakeesta 23. Uskon kautta pitivät Mooseksen vanhemmat häntä heti hänen syntymänsä jälkeen kätkössä 3 kuukautta, sillä he näkivät, että lapsi oli ihana, eivätkä häntä peijänneet kuninkaan käskyä. Uskon kautta kieltäytyi Mooses suuremmaksi tultuaan kantamasta Faaraan tyttären pojan nimeä. Hän otti mieluummin kärsiäkseen vaivaa yhdessä Jumalan kansan kanssa, kuin saadakseen synnistä lyhytaikaista nautintoa. Ja Mooses odotti 40 vuotta. Abraham odotti 20 vuotta. Ja nämä toimivat meille esimerkkinä, että kun me pistämme luottomme Jumalaan ja me odotamme niin kauan, että hän vastaa. Sananlaskut 11 ja 27. Joka hyvään pyrkii, etsii sitä, mikä otollista on, mutta joka pahaa etsii, sille se tulee. Kun sanoo otollista, favor on englanniksi se alkuperäinen sana, se tarkoittaa olla suosiollinen, suosio, kannattaa, tukea, palvelus, suosiollisuus, suosion osoitus. Eli meidän täytyy ensiksi etsiä Jumalan valtakuntaa. Meidän täytyy ensiksi puhdistaa meidän sydämemme. Me emme voi olla synnissä ja pyytää Jumalaa, että hän auttaa meitä
Jos me tiedämme, että me rikomme Jumalan sanaa säännöllisesti. Luukas 1 ja 28. Ja tullessaan sisälle hänen tykönsä enkeli sanoi, terve armoitettu, Herra olkoon sinun kanssasi. Kun sanoo armoitettu, niin tämä on se sama sana favor, se on jälleen kerran käännetty eri tavalla tässä kohtaa. Eli se jälleen tarkoittaa olla suosiollinen, suosio, kannattaa, palvelus, suosiollisuus, suosion osoitus. Sanalaskut 14 ja 35. Taitava palvelija saa kuninkaan suosion, mutta kunnoton hänen vihansa. Jälleen kerran tämä suosion on se sama sana favor. Eli tässä kohtaa se on käsitetty suosion. Eli jälleen kerran se tarkoittaa olla suosiollinen, suosio, kannattaa, tukea, palvelus, suosiollisuus, suosion osoitus. Ja tämä palvelus tulee siitä, kun me kävelemme Jumalan kanssa ja me luotamme häneen. Me saamme suosiota Jumalan silmissä ja myös ihmisten silmissä, kun me kävelemme Jumalan kanssa ja me luotamme häneen. Sanalaskut 3 ja 4. Niin saat armon ja hyvän ymmärryksen Jumalan ja ihmisten silmien edessä. Tässä kohtaa sana favor on käännetty armon. Eli se vaihtelee riippuen siitä, mistä kohtaa se lukee, niin sama sana on käännetty eri tavalla. Tämä on se suurin ongelma Suomessa Raamatussa. Se on ihan miten sattuu käännetty. Eli kun me kävelemme Jumalan kanssa ja me luotamme häneen, me saamme suosion Jumalan ja ihmisten silmien edessä. Nahum 1 ja 7. Hyvä on Herra turva ahdistuksen päivänä, ja hän tuntee ne, jotka häneen luottavat.
Eli Jumala tietää kaikki ne ihmiset, ketkä häneen luottavat. On monta ihmistä, ketkä sanovat Jeesuksen nimeä, mutta niillä ei ole minkäänlaista luottoa Jumalaan. Moni kristitty pyytää Jumalta jotain ja pystyy, jotkut odottaa 3 päivää, jotkut 2 viikkoa, jotkut 1,5 vuotta ja sen jälkeen ne liikkuvat johonkin toiseen. Tämä on hyvin tyypillistä Kristuksen ruumissa. Luukas 10 ja 27. Ja hän vastasi sanoi, rakasta Herraa sinun Jumalasi kaikesta sydämestäsi ja kaikesta sielustasi ja kaikesta voimastasi ja kaikesta mielestäsi ja lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Koko meidän olemus tulisi pistää meidän luottomme Jumalaan. Kaikki mitä meissä on, pitäisi luottaa Jumalaan. Mutta niin usein se käy niin, että kristityllä on suuria vaikeuksia luottaa Jumalaan. Päällimmäisenä näistä ongelmista on kaksimielisyys tai skitsofrenia. Tämä saa aikaan epävakauden kristityn elämässä. Tämä jo toimii esteenä, minkä takia kristitty ei voi luottaa Jumalaan. Jaakobin kirja 1. Jakeesta 6, mutta anokoon uskossa ollenkaan epäilemättä, sillä joka epäilee on meren aavon kaatainen, jota tuuli ajaa heittelee. Äläköön sellainen ihminen voiko herrata mitään saavansa, kaksimielinen mies, epävakainen kaikilla teillään. Kaksimielisyys saa kristityn liikkumaan pois luottamasta Jumalaan. Ja kaksimielisen ihmisen mielessä se, että yhtenä päivänä luottaa Jumalaan, yhtenä päivänä luottaa lääkäriin, yhtenä päivänä luottaa Jumalaan, yhtenä päivänä luottaa lakimieheen, yhtenä päivänä luottaa Jumalaan, yhtenä päivänä luottaa omaan itsensä. Menee edes takaisin ja jotenkin samaan aikaan ne kristityt kuvittavat, että kun ne touhuavat näitä kaikkia juttuja, niin että samaan aikaan jotenkin ne edelleen luottavat Jumalaan. Tämä on kaksimielistä. Me emme voi luottaa Jumalaan, odottaa häntä ja samaan aikaan itse koittaa ratkaista sitä ongelmaa tai antaa sen ongelman ratkaistavaksi jollekin toiselle ihmiselle. Tämä ei ole Jumalaa luottamista. Ja kun me luotamme Jumalaan, niin joskus me joudumme odottamaan hyvinkin pitkiä aikoja. Ja siinä aikana moni kristitty niin kompastelee. Tämä on osa kasvuprosessia. Kun me ekan kerran pistämme koko luottomme Jumalaan, niin se on vaikeata. Mutta niin moni kristitty ei ole ikinä edes ottanut sitä ensimmäistä askelta.
että ne odottavat oikeasti Jumalaa. Ja vaikka niiden eteen tuotaisi ratkaisua sen niihin ongelmiin, niin edelleen vain odottavat Jumalaa. Jakobin kirja 2 ja 17. Samoin uskoken, jos sillä ei ole tekoja, on itsessään kuollut. Kun me uskomme Jumalaan, me odotamme häntä. No se on silloin teko. Ilman uskoa on mahdotonta olla otollinen Jumalalle. Me tarvitsemme uskoa joka asiassa Jumalan valtakunnassa. Meidän tarvii uskoa. Se on vain niin yksinkertaista. Meidän tarvitsee vain uskoa. Ja sekin odottaa. Ja tätä kautta me rakennamme sitä riippuvuussuhdetta Jumalaan, että me olemme riippuvaisia hänestä, kun me odotamme häntä, emmekä itse tee mitään. Ja kun me oikeasti haluamme Jumalta jotain ja me odotamme häntä, niin saatana tulee kyllä, tulee kyllä sinne väliin ja koittaa saada kristittyä liikkumaan pois siitä. Koska usko, joka ei ole koeteltu, ei ole minkään arvoinen. Kun me odotamme Jumalaa, niin Jumala silloin katsoo, että minkälainen henkilö me oikeasti olemme. Koska sanat ovat hyvin helppoja. Ja Jumalan lupaukset ovat niin hyviä. Psalmit 119 ja 103. Kuinka makeat ovat minulle sinun lupauksesi? Ne ovat hunajaa makemat minun suussani. Mitkä ne lupaukset ovat? Koko hänen sanansa. Kaikki, mitä sinä pystyt sieltä löytämään ja rukoilemaan. Mutta jos sinä hyvä kuuntelet, et ole ikinä Jumalan sanassa, niin sinä et voi rukoilla sellaista, mistä et ole tietoinen. Hosea 4 ja 6. Minun kansani on tietoa ja taitoa vaille. Mitä tietoa? Jumalan sanan tietoa. Mitä Jumalan sana sanoo? Mitä Jumalan sana sanoo? Minkä takia Jumalan sana sanoo, että ne ovat hunajaa makeammat minun suussani? Psalmit 57 ja 2. Suomessa Raamatussa jää 3.
Minä huudan Jumalaa korkeinta avukseni, Jumalaa, joka vie minun asiani päätökseen. Voi voi. Alkuperäinen käännös englanniksi. I will cry unto God most high, unto God that performeth all things for me. Eli vapaa käännös, minun versioni. Minä huudan Jumalaa korkeinta avukseni, Jumalaa, joka suorittaa kaikki asiat minulle. Tätä se kirjaimesti alkuperäinen hebrealaisteksti sanoo. Kaikki asiat minulle. Kun sanoo kaikki, niin se tarkoittaa kaikki. Se ei tarkoita vain hengellisiä asioita, kirkkoasioita, Jumalan kutsumukseen liittyviä asioita. Kaikki asioita joka päivässä elämässä. Sanalaskut 4 ja 22. Sillä ne ovat elämä sille, joka ne löytää, ja lääke koko hänen lihavensa. Eli Jumalan sanan lääke koko meidän lihallemme, kaikelle lihavenselle vaivalle. Jeremia 46 ja 11. Mene kilärien, hae paasamia, sinä neitsyt, tytär Egypti, turhaan sinä paljon lääkkeitä hankit. Ei haavasi parane. Eli Jumalan sana sanoo, että on olemassa tauteja, vaivoja, mihinkä ihmisten lääkkeet eivät auta. Mutta Jumalan sana auttaa. Mikään ei ole mahdotonta Jumalalle. Meidän täytyy uskoa se. Uskon voi ja luottamus siihen, mitä toivotaan, ojentautuminen sen mukaan, mikä ei näy. Hebrealaiskirje 11:1. Eli jos me näkisimme sen jo, niin emme silloin tarvitsisi uskoa, mutta silloin kun emme vielä näe sitä, me tarvitsemme uskoa. Ja se usko, on se todistusaineisto sille, että se tulee tapahtumaan. Minkä takia? Koska se on kirjoitettu. Neljäs Mooseksi kirja 23 ja 19.
Ei Jumala ole ihminen niin, että hän valhettelisi, eikä ihmislapsi, että hän katuisi. Sanoisiko hän jotakin, eikä sitä tekisi? Puhuisiko jotakin, eikä sitä täyttäisi? Ihmiset ovat valehtelijoita, Jumala ei ole vaihtaja. Me voimme pistää meidän koko luottomme häneen. Hänen sanansa on tosi. Ja hänen sanansa on elävä ja voimainen. Tismalleen samoja asioita, mitä Jeesus, kun hän oli maan päällä, teki, hän tekee edelleen tänä päivänä. Niin monella kristityllä on ongelmia epäuskon kanssa. Epäusko on sitä, että ne eivät vaan luota siihen, että Jumalan sana on tosi. Tai että Jumala kuulisi heitä. Ja tämä epäusko toimii esteenä, minkä takia kristitty ei voi luottaa Jumalaan ja odottaa Jumalaa. Kiitoksia, rakas taivaan isä, tästä sanasta. Herra, minä rukoilen, että kaikki kuulijat tulevat siunatuksi sinun kauttasi, Herra, sinun sanansi kautta. Herra, minä rukoilen, että paljastuksen henki lepää jokaisen kuulijan päällä. Minä sinun saatan, Matteus 18:18 mukaan. Jeesuksen nimessä minä rukoilen, aamen. Jos auttaa meihin yhteydessä, se onnistuu www.lifedeliverance.com, Facebook kautta Lifedeliverance, rumpi.com kautta Lifedeliverance, Emmitin sähköposti, overtonneivi1@gmail.com, suomeksi vapautussuomi@gmail.com. Kiitoksia tästä ajasta ja Jumalan siunausta.